Moro! Miten menee? Mun näin nukahdat nopeammin video on saanut niin paljon näyttökertoja ja niin paljon siellä on sellaista hyvää keskustelua siitä nukkumisesta ja vinkkeistä siitä, että miten nukahtaa nopeammin. Niin tänään otetaan käsittelyyn, kuinka herätä aikaisemmin. Mä itse herään keskimäärin silleen 8-9 aikaa. Et mä oon aika sellainen, en mä nyt sanois aamuvirkku, mutta aika sellainen aamuaktiivinen, että se ei ole mulle mikään vaikeus. Nuorena mä aina heräsin silleen 7 aikaa ihan silleen. Tärkein tällaisessa asiassa, kun sä mietit, että sä haluat muuttaa jotain, on se, että sun pitää kysyä itseltäsi, että miksi sä haluat muuttaa jotain. Mikä on se syy, että sä haluat muuttaa vaikka heräämistottumuksias aikaisemmaksi. Mulla itellä on usein esimerkiksi se, että mä oon paljon tehokkaampi aamulla. Että jos mä teen vaikka jotain töitä tai kouluhommia, niin mä saan paljon enemmän aikaiseksi sillä aamulla. Yksi miksi näin on, on ehdottomasti se, että illalla mulla ainakin itellä paljon enemmän virikkeitä. Ja jotkut varmaan vieläkin miettii, että no mitä väliä tällä on? Mitä väliä millä on? No joillekin on, joillekin ei. Mun mielestä kun aamu lähtee silleen reippaasti käyntiin, niin sit on sellainen parempi fiilis koko päivä, jos sellainen fiilis, että hukkasinpa taas koko päivän tuolla sängyssä, vai enemmänkin sellainen fiilis, että ei vitsi, mä oon kyllä nyt skarppina ja ai että kun tulee hyvä päivä ja painaa hyvin duunia ja niin edespäin. Tutkimusten mukaan aikaisemmin heräävät on onnellisempia ja motivoituneempia. Toisaalta yöllä valvovat on kuulemma fiksumpia keskimäärin. No kumpi sä haluat olla, motivoitunut ja onnellinen vai fiksu? Mun mielestä paras tapa lähestyä tätä nukkumisasiaa on se, että sä lasket paljon sä tarvittu unta. Sen sä huomaat, että milloin sulla on sellainen freesei-olo. Kun sä heräät, niin kuinka paljon sä oot nukkunut, kun sulla on freesi-olo. Mulla itellä se on siinä 7 tunnin kohdalla suunnilleen se optimi, ja sit 6 tuntia on sellainen, että pärjää hyvin. 8 tuntia on kans sellainen, että pärjää aika jees, mut siitä yli niin on jo vähän niinku liikaa. Ja sit toisaalta 6 alle, niin sitten alkaa pärjäämään koko ajan vähän huonommin. Yleisesti ihmisillä hyvä uniaika on sellainen 8-9 tuntia. No nyt kun sä tiedät paljon sä tarvit unta, niin se on tosi helppo laskea siitä, jos sulla on joku tavoite, tai sulla pitäisi olla joku tavoite, koska jos sä haluat herätä aikaisemmin, niin se pitää olla kuitenkin tavoitteellista. Niin esimerkiksi jos sä haluat herätä vaikka 6, niin sitä on helppo laskea, että esimerkiksi mulla, jos optimi olisi 7 tuntia, niin siinä 11 aikaa olisi hyvä mennä nukkumaan. Mun mielestä tärkeintä on painottaa sitä, että siitä unesta itsestä ei kannata karsia ollenkaan. Se heikentää sun suorituskykyä, se heikentää sun oppimista, se heikentää sun fyysistä hyvinvointia, se heikentää niinku kaikkea. Sä omaksut asioita, kun sä nukut, sä saat lepoa, sä jaksat taas vastaanottaa asioita, niin edespäin. Lepo on tärkeetä, tosi tärkeetä, sitä ei voi karsia. Tää heräämisaikaa on kuulemma helpoin siirtää jaksoissa, silleen lyhyissä pienissä, esimerkiksi vartti päivässä vaihtaa vaikka, että menee vartin aikaisemmin nukkuu ja herää vartin aikaisemmin ja sit pikkuhiljaa rupeaa totuttelemaan, jos se 6 on vaikka se tavoite, niin totuttelee siihen 6 ja tärkeää olisi pitää se rutiini silleen, että heräisi sit vaikka viikonloppuna siinä 6-7 aikaa, että se olisi suunnilleen samoja aikoja. Ja mitä tarkemmin se sun heräämisaika ja nukkumaanmenoaika pysyy samana läpi päivien ja viikkojen, niin sitä helpompi se on koko ajan keholle, kun se on tottunut siihen rytmiin. Mulla ainakin henkilökohtaisesti on sitä ongelmaa, että mä rupeen taistelemaan sen kellon kanssa silleen, että mä menen nukkuu 3 ja sitten mä herään silti 6 ja sitten mä oon koko päivä ihan horroksessa ja sitten mä vaan niinku. Ja mulla on sellainen iso ongelma kuin torkuttaminen. Monella teistäkin saattaa olla. Mä tiedän, että mä oon joskus videolla sanonut, että me ollaan onnellisia päälliköitä, mutta ei me olla. Me ollaan lusmuja. Me ei jaksa herätä kerralla, me ei saada aikaiseksi. Tähän on keinoja onneksi. Me voidaan esimerkiksi siirtää puhelimemme toiselta puolelta huonetta toiselle puolelle, niin sitten me joudutaan nousemaan, että me painetaan herätyskello pois päältä. On muitakin tapoja, esimerkiksi se, että juot aina lasin vettä, niin sä aktivoidut, käyt vaikka suihkussa. Ja sellaisia juttuja. Mut sit tärkeetä on just se, että älä palaa takas sinne sänkyyn. Älä mene takas nukkuu, koska sit se tavallaan menee sellaiseksi torkuttamiseksi taas. Se olisi hyvä keksiä joku sellainen innostuskeino, mikä saa sut nousee sieltä sängystä. Tärkeintä on kuitenkin tajuta se, että kyse ei ole siitä, että sä oot aamuvirkku tai etoaamuvirkku, vaan kyse on siitä, että mihin sä oot tottunut. Oikeesti sulla on varmaan vaan sellainen fiilis, että sä et oo aamuvirkku sen takia, että sä kerran heräät 5 aamulla ja sit sulla on ihan surkea olo ja sit sä oot silleen, no nää aamut ei oo kyllä mua varten. Et älä tee siitä aamusta paha asiaa, aamut on hyvä juttu, aamulla herätä, aamulla kaikki alkaa uudestaan, aamulla kaikki on mahtavaa. Ota ilo irti aamusta, muuta asenne, älä luule, että aamu on sua vastaan. Mutta sen sijaan maanantait, ne on sinua vastaan. Maanantait vihaa sua.
Samoin tiistait. Tärkeää on siis rutiinoitua. Tehkää heräämisestä ja nukkumaanmenosta rutiinia. Menkää samoihin kelloaikoihin. Siirtäkää rauhallisesti pienissä osissa. Ja muistakaa innostaa itseänne heräämään. Ja kerran taas kommentoikaa alas teidän vinkit heräämiseen. Kertokaa millä tavalla te saitte muutettua teidän unirytmiä ja mikä toimii, mikä ei. Ja ei kuule muuta kuin jos tykkäsit tästä videosta, niin tykkää ja erittäin virkeitä aamuja itse kullekin. Moro!